Eli tosiaan mä tein tässä nopeasti tämmösen tiedotuksen. Eli tosiaan tuo gameplay, mikä tossa on, ei tää ei oo Jupesin 70 gunstreakki, vaan tää on ton Fingamingin Hipfire muovi HC-koosessa. Ja ei siinä sen kummosempaa. Moi. No niin, se oli Räystä tekemässä kommentaria tänne Koren kanavalle. Ja nyt mulla olisi tämmöisen kommentarivaiheena, että kuinka jäin keskelle ei mitään. Mutta ennen kuin meidän kommentarivaiheeseen kerron vähän gameplaystä. Eli gameplay toimii Jupetsin 70 gunstreakki Domeessa ACR:llä ja näin. Eli se oli aika beast gameplay kumminkin, että ei kovin moni pysty samaan. Tai no, ei varmaankaan, mutta siis mennään tähän itse kommentariaiheeseen. Eli kuinka mä jäin jumiin jonnekin keskelle ei mitään. Eli mä olin lähdössä mun mummolaan iskän kanssa, tai iska oli lähdössä huoltamaan rivitaloja, kun sillä oli siellä rivitaloja. Se oli lähtemässä maalaamaan jonkun kaverin kanssa ja näin, niin mä lähdin samalla kyydillä sinne mukaan, että mä pääsen mummolaan. Sitten me sen iskän kaveri tuli hakemaan meidät. Sillä oli semmonen lava-auto ja sitten me laitettiin vielä peräkärry perään, tai semmonen pakettiauto kumminkin, joku Opeli ruoska. Sitten se tuli hakemaan meitä, me laitettiin kamat kasaan, sitten me lähdettiin vaan ajelemaan. Ja sitten me oltiin oltiin puolessa välissä matkaa, oltiin käyty syömässä. Niin sitten me lähdetään jatkaa matkaa, niin sitten siinä oli joku ehkä vähän alle 100 kilometrin tie kumminkin. Niin sit yhtäkkiä se auto alkaa reistailee ja mä jään vähän semmoseen, tai jäähän tien reunaan katsomaan mikä siinä on. Me pysäytetään eka ja annetaan sun vähän aikaa olla. Sitten me kokeillaan käynnistää se ja lähteä, niin me saatiin se käyntiin ja sitten joku kilometrin myöhemmin, niin se alkoi taas reistailee ja me oltiin silleen, että konepelin alta tuli savua. Mä olin silleen, ei jumalauta. Sitten me katsottiin, että mikä siihen tuli. Meikä vaan paineli siellä jotain nappeja siellä autossa. En tiedä mitä painoin, jotain hätävilkkoja ja tämmösiä. Laitoin hätävilkut päälle, niin joku auto pysähtyi. Ja siinä oli mies kyydissä, niin se kysyi, että tarvitteko te apua tai jotain kyytiä, niin, niin se nakkas meidät tonne Suomussalmelle, me mentiin sen luokse käymään, niin se soitti meille taksin ja näin. Ja sitten me vielä sen iskän kaveri lähti hakemaan sen auton sieltä, eli me kutsuttiin myös hinausauto, ja me mentiin sitten, joskus oltiin 10 kotona, että kun se auto oli reistailut, sitten me nukuttiin yö oli, ja sitten me laitettiin aamulla meidän omaan autoon, peräkärry perään ja kamat kasaan ja lähdettiin uudestaan. Ja sillä kertaa me nyt sentään päästiin perille asti, ettei auto hajonnut tai mitään. Ja mun kommentarit on ollut aika jäätäviä tässä aika lähiaikoina, koska mun pitäisi alkaa tekemään näitä kommentaruja aktiivisemmin, että mä saisin taas mun taidot vähän takaisin. Mutta toivottavasti se ei haitannut nyt tässäkään kommentarussa. Mä yritän alkaa tekemään vähän paremmin näitä kommentaruja, etten ala sönköttämään ja näin. Mutta tilatkaa Team Kore, tilatkaa Fintemet, tilatkaa Jupetsit, tilatkaa minut. Ja mulla on ihan just 100 tilaajaa täynnä, että olisi kiva saada se nyt täyteen, eli